No niin, terve vaan! Tänään avataan postia, nimittäin meille on tullut tämmönen pieni pikkuinen posti, jossa on tämmönen postimerkki, jossa on Me plus yksi. Kuka se on? Kertokaa kommenteissa, kuka on meidän kanssa saunassa? Se ei voi olla Hannu, koska me ei kehdattaisi mennä Hannun kanssa saunaan. Ei. Mut kertokaa, jos yksi ihminen menisi meidän kanssa saunaan, niin kuka se olisi? Kertokaa. Mut hei, lähdetään avaamaan. Jesse, haluatko avata tämän? Tämä on tämmönen hieno, vähän traditionaalin näköinen kirjekuori. Tää aukesi ihan nättiin, hyvin liimattu. Joo. Täällä on selkeästi kaikenlaista. Ahaa! Täällä on vastauskuori, sehän on. Ai, se on julkaisu. No niin. Katsotaan löytyykö muuta. Vastauskuori löytyy, hyvä. Jos haluat vastauksen postiisi, laita vastauskuori, jossa on tämmöinen, eli postimerkki ja oma osoite. Niin sit me lähetetään vastauksena jotain kivaa. Mitäs siellä sanotaan? Hello, mädäri! Ja hyvää Halloweenia. Me ollaan taas No niin. Otolla onkin puku päällä. Kyllä joo. Otto on aito Afrikan mies täällä. Kyllä. Suoraan pelottava musta mies. Ehkä snadisti taas viivellä aukeena posti, mutta ei anneta sen haitata. Posti tulee niin hitaasti perille, että lähettää Halloweenin, niin se on meillä perillä. No niin. Elikäs, kuten jo Twitterissä mainihinkin, köyhänä opiskelijana tuli vähän ongelmia kirjekuoren ja postimerkkien hankinnassa, mutta mutsin kätköt pelasti. Hyvä. Ja mutsi. Ihan hienoa kirjekuoria sun mutsilla. Okei, eli kadotin viime juhannuksena mun Green Day Pleku-korun. Ja Plekun se oli saanut, kun se oli kuukauden fani. Oho, kova. Oho, fan of the month. Niin. Pitäisikö meidän käyttää tällainen? Ja loppuja saamiani plekuja en halua laittaa koruksi, kun ne on jo taulussa kiinni. Joten olisin enemmän kuin kiitollinen, jos pystyisin saamaan teiltä plekuja. Eli niinku Green Dayn pleku. Ja sitten niinku Mathcraftin pleku niinku. Ja tota on soitettu. Mathcraftin pleku korvaa Green Dayn pleku. Niitä on kyllä täällä jos. Aika jees. Jos sulla Juha on pleku taskussa, niin anna niin mä... Haluisitko laittaa kapulan kaulakoulut? Mä olisin voinut laittaa sen. Se sopis tohon tommoseen. Kato, Juhakin antaa tästä plekon. Ja tota, mä annan kotona. Täällä on tällainen, että en halua olla töykeä ja vaan pyytää kamaa teiltä. Mutta haluan kiittää. Mutta pyysit kuitenkin! Eli haluan kiittää teitä ihan hirmuisesti. Okei, okay, niin, tää oli tämmönen. Viime kirja, minkä lähetin, oli täynnä kaikkea paskaa. No, ei se nyt ihan paskaa tainnut olla. Mä en ole ainakaan selostanut kirjettä nähnyt vielä. Ei. Se saisi jäädä, se jäisi täällä niin kuin johonkin postin seuraan. Kyllä, toppa pieni sen itsellänsä. Okei, oli täynnä kaikkea paskaa, mitä oli tapahtunut pienen elämäni aikana. Sori. Pitäis lukea nää kokonaan ennen kuin sanoo. Se on aina se reaktio tulee aina. Ja nyt haluaisin tehdä positiivisemman kirjeen. Hyvä. Pääsin uuteen kouluun ja sain otettua tatuoinnin, missä on teidän logo. Nyt mä tiedän. Mä näin. Mäkin no niin, nyt. Mä tiesin jo nimestä. Se on hieno tatska. Pääsin esiintymään Hartwall Arenalle ja Helsingin Gloriaan ja uskalsin esiintyä teidän avulla. Fanitapaamiset teidän kanssa on piristänyt mua ja auttaa eroon kivuista, joita välillä on ollut julmetusti, mutta ei enää, kiitos teidän. Hyvä. Aika moista. Mahtavaa kuulla, että menee paremmin. Kyllä. Ja näin hyvin. Olin tosi itsetuhoinen tapaus, mutta teidän musiikki on pitänyt mut hengissä ja very much oikeilla raiteilla. Kiitos. Hyvä. Tähän sopii se emoji, missä on tää. Kyllä. Ja sit se, jolla on vähän punaiset posket. Mikä se emoji on? Millä on se? Millä on tällaiset kädet? No siis se on se. No siis ei sillä, se on vaan ne kädet. Ai onks se tarkoittaa, tiedätkö mitä mä luulen, että se tarkoittaa? No. Tällaista näin. Sillä että nonni! Mä oon laittanut aina siinä tyylissä, jengi on luullut, että mä oon sillä... Mikä se on? Onko se oikea definition? Mä voin näyttää mitä mä tarkoitan. Jatka WhatsAppissa. En oo, ei se ollut mun puhelin. Se ei ollut mun puhelin, mä näytän Otolle mitä tarkoitan. Onko se toi? Tossa on kato kaksi eri. Tää on varmaan se mitä Otto tarkoittaa, että no nyt! Ei kun tolla mä tarkoitan tällaista niinku... Hyvä, okay, hyvä. Joo, sehän sitä se varmaan joo. Mut mä meinasin tätä. Tommonen niinku kiitollinen rukoilu. Joku siinä on ne keltaiset, niin mä ajattelin, että se on sinne isku sellainen niinku NYT! Ei vaan sehän on alun perin. Toista on muuttunut rukoilevat kädet. Mutta sehän on high five, kun katsoo, niin on peukut samalla niin puolella. Näin, se on näin. Niin, ne peukut on tässä. Niin ja sit se, mitä me Jessen kanssa tarkoitettiin, niin oli luultavasti jotain tällaista. Hmm.
Eli noin, toi on niinku meidän reaktio. Me osataan näin hyvin ilmaista tunteita. Piti just sanoa, että nykyään... Videolla, että pitää näyttää emojilla, että miltä tuntuu. Nykyään suomalaisen miehen on helpompi näyttää tunteita emojilla. Kyllä, mutta sit jos siinä, mut siinäkin on just se väärin ymmärtämisen vaara kaikessa kehonkielessä, että kun te näytätte mulle tolleen, niin mä haluan, että te olette sillain nyt, kun oikeesti te olette sillain. Nyt mennään. Joo, hei, forward. Tässä on. En voi kiittää teitä varmaan tarpeeksi, mutta että havainnollistatte, miten paljon olette auttanut, niin tatuointi jotain... Jesse opettelee lukemaan, kuunnelkaa! Tuo tatuointi... Se ei oo helppoa. Se on ihan hyvä, toi on kyllä ihan hyvä toi käsiala, et se ei nyt joo, ei. No niin, Jesse, nyt alas selittää. Mulla ei lasit päässä. Okei, joo. Onks ollu... Tuolla mennään. Missä kohta saat? Niin se liikuttu, se ei pystynyt voi, jatkaa. Voi voi. Noni. Niin tuo tatuointi. Voi ei. Niin. Ja. Jo. Ka. Voi vitsi. Miu... No miun mutsi arvostaa teitä teidän musiikin takia. Jotain sen suun tästä. Anteeks kauheesti nyt, mutta tota... Mä veikkaan, että tosta on vähän niinku jotain tapahtunut, jotain jo. Joo, tässä on jotain häikkäänyt tässä kirjassa, mä voin lukea sitä. Mut joo. Joo, erittäin hienoa. Onks tässä jotain muuta? On, siinä on se, että se mutsi kiittää meitä siitä, että se oli ottanut sen tatskan. Okei. Okay. Koska se tatska peittää sen arpia kädestä. Aika... Siinä on hyvä syy ottaa tatskaa. Niin. Aina on hyvä syy ottaa tatskaa, vaikka ei oiskaan arpia. Kyllä. Se on myös hyvä. Sitten voi move past. Tässä jatkuu tätä... Tää on tosi niinku melkein henkilökohtaista osittain, silleen tosi niinku ei tarvi lukea diippi. Mut näyttäkääpä toi allekirjoitus tonne. Nyt niinku mun nimmari menee kateelliseksi. Me ihailtiin just tässä ennen tätä videoa Jessen nimmaria. Ja tässä on löytynyt haastaja. Se ei nyt... Eikö niin? Nyt se näkyy. Saisitte... Siis tässä on kyllä tuleva tähti, koska on näin hieno nimmari. DJ! Ja tolleen... Niinku ihan sairaan. Kyllä. Erittäin hieno. Hei! Kiitos loistavasti upeasta kirjasta. Siellä on vielä jotain. Jos olette joskus tulossa Kerubiin, niin jos mahdollista voisin Joensuun. Koulun kautta tulla roudariksi teille. Totta kai. Joensuuhun tullaan. Hommatkaa meidät kaikki tulla joensuulaiset. Menkää pyytään Kerubiin, että mä joo, hei pyytäkääs meidät Kerubiin, sit me voidaan saa tulla myös roudaamaan. Te ei ole pakko tulla roudaan, voi tulla vaan kattoo. Niinpä. Mutta tota, Joensuuhun olisi kyllä hienon päästä. Siellä ei ole mikään käytössä soita. Mut hei, me laitetaan plekuja postissa, kun vastauskuori. Laitetaan ehkä pari tarraakin siihen mukaan. Ja... sellaista. Hei, kiitokset postista. Jos haluat lähettää postia, kysy meiltä priva-viestillä Fasessa, Twitterissä Instassa. Tai Instassa tai laita sähköpostia madcraft@madcraft.net ja kysy osoitetta, saat osoitteen paluuviestinä ja sitten voit lähettää meille postia ja pääset videolle. Ja tota, ei kai siinä mitään, avataan ensi kerralla lisää postia, kun semmoista tulee. Ja nähdään ensi kerralla.